mitään bensahintoja. Yhtäkkiä 190 senttiä hyppää, kun normaalisti 140 senttiä. Ai. Syynä on se, että seuraava bensa-asema on 200 kilometrin päässä. Eli niillä on pikkusen tuota monopoliasemaa. Täällä pystyy laittamaan hinnat ihan mihin vaan, niin jengi silti tankkaa, koska ne ei muuten pääse perille. Herran jumala, mikä systeemi. Tosi nokkela. Itse teki se MS. Tässä alkoi just Australian pisin suora. 146 kilometriä pitkä. 90 mailia täyttää suoraa. Tässä ei muuta kuin autopilotti päälle ja sitten muuta. Poliisit ratas justiin auto. Katso, että mikä joku hämärä jätkä. Melkosta. Löpö on lopussa eikä rahaa on lisää. Saatana. Seuraava tankkaus on jopa 100 kilometrin päässä. Päästään justiin sinne, mutta ei oo rahaa. Ei helvetti. Tai ois rahaa, mutta kun pitää päästä nettipankkiin ja viimeiseen 1000 kilometriin ei oo netti toiminut, kun saatana autiomaassa ollaan. Kenguruja perkelee pari helvetisti ja ei hyvänen aika. On tämä elämä kyllä kummallinen. 50 kilsaa tultiin varatankille ja nyt päästiin bensasemalle ja ekan kerran 500 kilometriin niin halpaa bensaa, eli 1,4 dollaria. Nyt onko tää auto täyteen? Mulla on tässä tämmönen, kun se on lantteja. Ja kortilla on jotain, niin katsotaan mitä saa. Aivan bensat tankissa ja sitten taas jatkuu. Ja taas koko päivä. Päästiin Sedunaan. Tää on hieno mesta, tää on hieno mesta tää. Täällä on tämmöstä biitsiä pitkälti ja eka paikka. Olisin melkein väittänyt, että 1000 kilometrin, kun netti ei ole toiminut kännykässä. Sen takia meillä on ollut hirveä paine rahan kanssa ja kaikkea, mutta nyt on kyllä hyvä fiilis. Seuraavana täytyy vaan illaksi yöpaikka löytää ja sitten on tuota kaikki paketit. Biitsille mä varmaan ajan auto, eikä tässä muu auto. Muu ei kelpaa. Kyllä sen tähänkin voisi jättää, mutta en mä nyt tiedä. Tää on vähän liian tämmönen hikinen parkkipaikka. No niin, mar. Jatka 1 kilometri. Johoho! Kyllä Mersu kulkee paskallakin tien. Tää on ehkä yksi makeimmista paikoista, missä on tullut nukuttu. Se on vaikea kuvailla, sanoin tämmöstä fiilistä. 1200 kilossa takana tälle päivään, aamusta iltaan ajoa ja sitten tämmöisellä palkitaan, niin vittu! Aina tämmöisellä hetkinä sitä miettii, että mistä se elämä on tehty, että mitä elämä on. Se on vittu justiin tätä. Eka suoritetaan ja sitten saadaan palkintoa. Nyt tuli koko paketti just tommosena. Aivan mahtava ökyfiilis. Mä menen tuon uimaan. No enkä mene. Ehkä myöhemmin. Tuu. Kattokohan tätä kyttä. Poliisi tänään tutki meidän auton ja tutki tämän kitaran ja yhtäkkiä kitarasta on katkenut kaksi kieltä. Mitä?
katkaisko se paskia enemmänkin kielettä sitä? Mikä juttolainen on? Yhtä olla tämmösiä. Mä soitan silti biisiä. Australialainen poliisi on perseestä, perseestä. Australialainen poliisi on perseestä. Sitten olisi tiedossa pikku aamu-uinti. Mä olin 3 päivän käyty suihkussa, niin kyllä sen naamasta näkee, että ei oo ihmekä, jos poliisit pysäyttelee ja luullaan hedelmiä salakuljettajaksi. No mutta helvetin kylmä, pakko sanoa, että ei täällä mikään lämmin oo. Itse on 15 astetta. Meteoriitti jämää. Avaruuskiveä. No vittu. Ei yhtään tekis mieli kastaa, tuo on ihan vitun kylmää. No, pakko kans. Ei vielä, mennään kohta. Ei vittu, mistä tuu helppo. Täällä sitä nyt satana ollaan toisella puolella palloa jossain helvetin kylmässä vesä uimassa peseytymässä, saatana kun ei suihkusankaan pääse käymään. On tää vittu elämä, tää on sitä elämä. Mä voin sanoa, että ei tästä elämämmäksi pääse. Täällä sitä uijaa niinku madot konsana. Tää nyt niin kylmää enää. Oho, aika pitkä hius. Napaa asti hiukset. Mikähän näin hius neuvoksi? Joku epätakku samppu. Lumeinen panteinen bro. Matkaa 700 kilometriä. Kaikki elektroniset laitteet, paitsi meidän GoPro on dead. Ei oo virtaa. Kaikki pankit on käytetty tyhjäksi. Ei kai siinä. Katsotaan, jos Adelaidesta löytyisi joku tosi mukava suomalainen. Suomalaista Adelaidessa ryhmästä vaikka, joka päästäisi meidät vähän lataille laitteita tai muuta pakemaan suikussa jotain tämmöstä. Matka jatkuu. Seuraavaksi meidän vuorossa on päivän kysymys. Miten käyttäisit 10 000 euroa? Mitenhän käyttäisin? 10 tonnilla meikä kyllä 3 tonnia menisi siitä, että lähtisin käymään noita laskuvarjohyppikursseja. Tonni siitä menisi sitten noihin scuba diving juttuihin. Kävin sinne peruskurssit tuota ihan rahalla ja sitten loput varmaan tekisin töitä sen eteen. 1,5 tonnilla ostasin kryptovaluutoita. Nimimerkillä juuri eilen illalla laitoin kaikki säästöt, 500 aussidollaria Ripple-nimiseen kryptovaluuttaan ja nousi yöaikana tuplaksi hinta, eli tienasin tonni. Tai siis 500 tienasin, mutta tonni on nyt matkakassa ja myin saman tien pois. Se oli semmonen tarina se. Miten sä käyttäisit 10 000 euroa? Kerro kommentteihin alas. Mitä? Ne vaan morjesti kattoo, että hyvän näköinen mersu. Adelaide! Wow! Tällaista ollaan Adelaidessa, mutta tää oli vähän huonosti suunniteltu tää juttu. Mulla on 10% kännykässä akku ja pitäis nyt löytää joku
Pitäis löytää joku latausmesta. Mäkkäristä ei löytynyt. Helvetti. Ihan vitsin kova. 3 tuntia meni. No ehkä 2 tuntia meni joo. 2 tuntia meni eka siinä, että etin laturia kännykälle, löysin laturin, rupesin couchsurfingia etsimään. Nyt tuli vastaan se, kun 28V kaljasta tykkävä heppu laittoi, että joo, tuu tänne vaan, että vietä tähän uutta vuotta. Aika mennä se nyt sinne ja pääsen suihkuun ja vittu kaikki systeemit. Nyt on hyvä fiilis, pakko sanoa. Nyt on hyvä boogi. Vitsit. On niin tämmönen hektinen päivä ollut, että kyllä helpottaa. Ei mitään, hyvää uutta.